ja tuon lakon takia, mutta se ei haittaa nyt mielikäisen ahman puolesta ei miinakset lopu. Katokea. Siellä on pannuporissa viikon jo. Suhteellisen rapsakko on myrkkyä, nimittäin erittäin hyvä ruokajuoma, kun pikkasen lantroo Koskenkorvaa. Kun ne vallet vanhat tieteen vuonna, nimittäin lähtee munat valtiolla. Niin vitsi. No on meillä yksi. Hyvä haltija antoi Ketulle ja Jänikselle niin 3 toivomusta per nenä. Kettu toivo ensinnä nuorasketu. Jänis toivo repullisen porkkanoita. Ketu toinen toivomus on toinen nuoraskettu. Jäniksen toinen toivomus on mopo. Kettu se kolmas. Ketun 3. toivomus on 3. nuoraskettu. Jänis otti kulkoja ja porkkanat, hyppäs moposelkä ja huusi, että ja viimeinen toivomus on, että Ketulla ei seiso. Ai, helvetti lähde, kun tässä sanoo. Siellä on se hullu mies. Hanta! Oo. Kaikki okei? Oo. Okei. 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 Okei.